Joo. Ajattelinpa. Ajattelinpa tämmöistä asiaa. Mitenköhän nämä näin? Tuo on suoraan, että tuosta pitää. Tuosta pitää siivu leikata pois. Tässä on hyvä tuonne pälliin, tässä tuossa. Ajattelin, että jos on tämmönen pelti. Jos vähän tuota tuohon pitää tehdä. Ja. Tuohon. Joo. Tuota voisi. On se jonkunnäköisenä suojana. Hoho. Ei tietenkään ihan kaunein, mutta. Kyllä se siihen. Se ei pitää mihin. Kyllä se vaan kuule. Pojat koppii suojovaa kummasti. Minä olen tältä erää tyytyväinen tähän asiaan. Palaat.